rakkas. Tule töihin. Vastaanotto. Muistuttaa San Pauli et Reperbaania. Herra arkipäivä! Tervetuloa pääkalopaikan työn touhuun! Vanaja. Mistä tänään puhua puolestaan? Mikä on päivän epistola? Eiköhän me jotain keksitä. Jumaliste. Valtiotarkastaja Pornanen. Pornanen, Sakari, valtion terveystarkastaja. Tarkistan sairaalan hygienian ja varustelutason. Tämä on yllätystarkistus. Mitäs tuolla jalkalistassa on? Tarkistakaa vaan jo koko paikka. Sulkekaa minun puolestani vaikka koko paska. Lyökää lamppua oviin ja ikkunoihin. Ja kuulkaa. Mitä? Ja katsokaa. Mitä? Kyllä. Ujat juorua, jumaliste. Papupata pankona porissa ja paukku. Mihinkäs se? Mihinkäs se nyt menee? Könttä ja syväni. Kohta homma kusee. Pornanen, Sakari, valtion hygienia tarkastamun päällikkö. Kirisi Misua. Voisitko piipahtaa huoneessani? Kiitos. Vanaja, nyt tehdään näin. Ei täällä mitään siivota. Hyvä, kun kädet pestää. Viime viikolla alakerran eläinlääkäri löysi täältä rottia. Mitä rotille tehtiin? Ne suljettiin leikkaussali ja tapettiin nälkää. Hyvä herra, teidän lusikkanne on likainen. Joo. Hei, ei se ole mikään ihme. Katsokaa kokkia. Ei tää mikään sairaala. Tää on sikala. Sikala. Ja tavallaan tällä manööverillä saamme kaverin selkä seinää vasten. Herra arvonlisävero, suunnitelmanne on loistava, mutta kuka on tuo Matahari? Kaikkien kurtisaanien äiti! Sieltähän saapuukin. Sisään! Herra arkkiatri. Joo. Teillä oli jotain asiaa. Tavallaan. Antiseptiikasta ei tietoakaan. Paska siellä, paska täällä. Joka puolella paska, paska. Mihin se? No, sen on sentään kusta. Ja lämmitäkin. No, mitäs tämä möhnää? On ollut sinä niin kauan kuin minä muistan. Minkälaisilla välineillä täällä oikein hoidetaan? Vedenpainemittarilla ja stetoskoopilla ja kumivasaralla on löyty polveita. Musta on otettu röntgenkuvaakin, mutta on ollut niin se ylivalottu. Neiti Kuivanen. Tämä teidän sääskertomuksenne on aika kovaa luettua. Jumala, isä rastelevaa tyyppiä tämän perheen kanssa. Ei minä sitä tarkoittanut. Ja mitä te sitten tarkoitatte? Tämä
Teidän sairauskertomuksenne paikalla on vuoden 85 elokuun ratto! Siitä kertoo teille tarkemmin Emeritus, Jukka, Emil, Maleja! Sä olet vakoida Matahari! Tarkastaja Pornanen on sun pari! Sä olet kurtisaani, on teidän lemmenpesän divaani! Ensin pari alkudrinkkiä näpsitte, sen jälkeen toistenne pakarata kevyesti läpsitte! Voit olla varma, että kameran moottori perättää! Verhon takana synkkää virta visertää! Ettäkö... Minä sekstailisin herra Pornasen kanssa, jotta te voisitte ottaa siitä valokuvia. Ei onnistu. Ei ikinä. Ei millään hinnalla. Herra Pornanen on maailmankaikkeuden iljettävin mies. En lähde mukaan. En! Mä bensalla sut valelen! Kirsi, ottakaa tuoremmeua. Ei Sakari mikään ruotsalainen tennistähti ole, mutta... Kaikenlaista saasta. Ja tämäkin vielä. Koppakuoriainen. Hometta. Pölyä ja paskaa. Täytyypä panna ylös. Hämähäkin seitti. Hämähäkki. Haluaako herra valtion yritarkastaja nuolaista lollipop-tikkaria? Olisiko teillä tarjota minulle hedelmäinen tikkukaramelli? Ei ole kuin tämä yksi. Mutta eikö teillä ole tikkari omasta takaa? Minä rakastan nuolatikkareita. Mitä? Yritättekö te mietellä minun? Herra Pornanen. Haluan tyydyttää halunne. Salaisimmatkin halunne. Nyt mun piti tää päivä vielä nähdä. No. Sisään. Herra arkkiatri Kuulapää. Mitä? Tässä on lista korjattavista asioista sekä puutteista sairaalassanne. Joo. Teillä on tasan vuosi aikaa toteuttaa muutokset. Asia on ehdoton, saumaton. Joo. Ja vedenpitävä. Hyvä. Eikä asiasta voi valittaa. Aivan sama. Pistäkää mappi pöydälle. Kiitos. Näkemiin. Kiitos. Näkemiin. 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 Kiitos. Pertti. Mitä?
yleensä ajatellut, että mun vatsakivut ne alkoi silloin, kun arkkiatri ja vanaja kävi meillä kahvilla. Ja aina kun mä näen arkkiatriin, niin mun rupeaa mahassa kiertää. Mitä? Ja, niin. Ui, taas. Onko arkkiatrilla jotain vilunkipeliä tässä vainointiin? En mä sitä tiedä. Sitä asiasta pitää ottaa nyt selvä. Minä teen kyllä jotain. Pertti, odota siinä nyt vaan. Ihan rauhassa. No minä mietin ensin, mitä minä teen. Niin. Vuosi on kulunut. Aivan, vuosi on kulunut. Kuinkas vuosi vierähti? Kiitos kysymästä. Vuosi vierähti. Mutta te! Ette ole tehnyt ainoatakaan vaatimani muutosta! Emme ainuttakaan. Ja miksi? Koska siinä on. Niksi? Minun on pakko lakkauttaa tämä teidän sairaalanne juuri nyt. Teinä harkitsisi vielä. Tässä on muuten kuvasarjaa teidän edelliseltä reissultanne. Kiitos, Misu. Ja tässä on hieman taustamusiikkia. Emeritus vanaja on juuri kiuttamassa negatiiveja jymylehteen. Hänellä oli naseva otsikkokin jo valmiina. Mikähän tuo otsikko oli? Otsikko oli Sakari Pornanen pornoilee työpaikallaan. Näe hurjaa kuvasarja jymylehdessä! Voisikohan asialle tehdä kenties jotain? Voisin esimerkiksi soittaa jymyn toimituksen. Mutta meidän kaikkien on tehtävä todella raskaita myönnytyksiä, valtiontarkastaja Sakari Pornanen. Tervehdys, käy sisään. Kuka ampui arkkiatri Volmari Kuulapäätä rintaan? Se selviää ensi jaksossa sarjassa Lääkärit tulessa.